odotamme Harri Ollia, joka tulee sinne puolille. Ensimmäinen hyppy epäonnistui 186,5 metriä. Siinä sattui jotain aivan ihmeellistä. Nyt Väätäinen katsoo tiukasti, pitää lippun alas ja Harri Olli lähtee vauhtiin. Ja nyt Hapa osalta sellainen hyppy, jolla Huomiselle annetaan vähän varoitusta muille. Ja otetaan se kolmas paikka. Harri Olli liikaa komeasti. Aivan komea hyppy tulee Harri Ollilta sieltä. Sitten hyppyä jää kesken. Kahden viikon jatkuu tätä. Ja nyt ollaan sitten siellä mäkiennätys kulkemissa ollaan. Ja se uusi mäkiennätys on huikea mäkiennätys. 219. Tämä voimasta ankkurisuorituksesta herää. Mitä tämä olisi ollut niin, jos hän olisi hyppänyt ensimmäisenä? Näinhän se on, mutta tietysti jossittelu on tullut. Tämä mies oli ylivoimaisesti paras ensimmäisellä kierroksella ja sillä siisti, mutta kaikki kunnia Harri Ollille tuosta loistavasta toisesta. Näin juuri, mutta mitä tekee nyt Rekor Seirensalveri, kun Itävallalla tuo voittoa tuntuu hyppyssä olevan, mutta tässä voi olla sitten vastaus Harri Olli mäkiennätyksenkin. Rekor Seirensalveri aivan uskomaton, aivan kaato ja kaasuminen taas. Nyt mentiin jo sellaisille mittarille, hän näyttää sinne lavan nostajille sinne kansainvälisiä käsimerkkejä 224 metriä. Tämähän olisi ollut aivan käsittämätön mäkiennätys ja tässä mennään jo vaarallisuuden puolelle. Direktori näyttää heti koputtelee sormellaan kypärää sinne direktoraatin suuntaan. Seirensalveri ymmärrettävästi aika vihainen tämän nykyyn jälkeen. Molemmat hyppyt saattuneita ensimmäinen vähän osittain omaa vikaa, mutta tää toinen hyppy olisi lentänyt vielä pidemmälle.